taukojumppa. 3 minuuttia, 5 liikettä. Nouse ylös. Oletko valmis? Taivuta päätä puolelta toiselle. Neljä, kolme, kaksi ja viimeinen. Muista hengittää. Nosta kädet rinnan edestä suoraan ylös ja kurota kattoa kohti. Laske kädet sormet ristissä hartian korkeudelle ja pyöristä selkä. Nosta kädet taas ylös ja ojenna selkä. Laske ja pyöristä selkä taas. Nosta kädet kattoa kohti ja laske sivukautta alas. Ja toista sama liikesarja uudelleen. Kylkitaivutukset. Nosta oikea käsi ylös ja taivuta 2 kertaa vasemmalle. Tee sama oikealle puolelle. Ja vielä viimeiset 12. Sitten lantion pyöritykset. Tee lantiolla isoa ympyrää. Muista vaihtaa liikesuunta. Ja viimeisenä liikkeenä tasapainoharjoitus. Nosta toinen jalka tukijalan polven yli. Pidä kädet rinnalla. Tee sama myös toisella jalalla. Huomaatko puolieroa? Muista juoda vettä.